Lukiossa minulla oli lämminhenkinen, kannustava ja välittävä kemianopettaja Marita Arminen, ja hän antoi vastuuta ja vei meitä vierailuille ja retkille. Lisäksi isäni oli kemian alalla, ja hän aina sanoi, että jos osaa kemiaa, niin silloin on sellaisia erityistaitoja, mitä kaikilla ihmisillä ei ole, joten löytyy mielenkiintoisia työtehtäviä. Ensin halusin kehittää biokemistinä vaihtoehtoja eläinkokeille, mutta sitten tein sijaisuuksia kouluissa ja huomasin, että tässä työssä voin vaikuttaa nuoriin ja asua missä päin vain Suomea. Ja se tuntui merkitykselliseltä ja arvokkaalta. Unelmani ovat tosi isoja, että ihmiskunta keksisi keinot ratkaista kaikki megahaasteet yhteistuumaisesti, että olisi lunta tulevaisuudessakin, kulutettaisiin vain välttämätöntä ja hyvä tahto korvaisi populismin. Osattaisiin jakaa varallisuutta tasaisemmin ja kaiken tavaran voisi korjata ja kierrättää siten, että kiertotaloudessa aidosti uusiokäytettäisiin kaikki materiaalit. Tavaroiden elinkaarissa olisi vain myrkyttömiä ja biohajoavia ainesosia ja samalla villiluonto olisi globaali suojelualueiden verkosto. Olen tehnyt väitöskirjan kestävän kehityksen kasvatuksesta ja sen perusteella on oppaan 4 kielelle, jota käytetään laajalti. Lisäksi meillä on yritys, joka tekee tällä hetkellä ilman palkkaa kansainvälistä kestävän kehityksen kasvatuksen koulutusvientiä. Ja ihan opettajan työstä teemme joka vuosi kaikkien luokka-asteiden kanssa laajat projektit kestävästä kehityksestä ja tuotteiden elinkaarista. Niin siinähän niitä siemeniä sitten lähtee maailmalle. Tutkimusta tarvitaan tosi monesta asiasta, megahaasteiden ratkaisuista lähtien vaikka siitä, että löydetäänkö joku muovia syövä bakteeri, joka voi pilkkoa muovit vedeksi ja hiilidioksidiksi. Tarvitaan teknologioita, joilla voidaan korvata laajamittainen eläinten käyttö ja samalla saadaan ympäristöstä puhtaampi. Ja miten saadaan kaikki ihmiset yhteisten tavoitteiden taakse. Parasta opettajan työssä on se, kun saa olla luova ja opettaa systeemiajattelun taitoja. Kaikki megahaasteetkin on joko monimutkaisia tai yksinkertaisia riippuen kuinka syvälle niihin mennään. Jännittävintä on se, ettei oppimista voi kontrolloida. On aika koukuttavaa houkutella oppilaita innostumaan jostakin aiheesta. Yksi parhaista kemian töistä on mielestäni biomuovia tärkkelyksestä työ, missä valmistetaan biomuovia, jota aidostikin voidaan valmistaa perunasta ja maissista, esimerkiksi liimoihin tai paperi- ja pahvituotteisiin. Tykkään biomuovia tärkkelyksestä työstä, koska siinä oppilaat saa ihan itse tehdä, mitata, hoksata ja muotoilla, jopa jatkokehittää sitä tuotetta. Että se on semmoinen helppo ja havainnollinen työ ja myös eettinen, koska se tuote on biohajoava ja vegaaninen ja täysin turvallinen. Että aina noita kestävän kehityksen töitä ei ole niin helppo keksiä, mutta tässä on yksi hyvä esimerkki.